kyllästynyt niihin äänin, jotka kysy, miss on Litmanen. Miss on Perpa ja Ring, niiden pitäis tulla takasin. Mut missä on nyt ne äänet, kun en suostunutkaan pystyyn häviämään? Vuosia pelattiin niinku ois jääty muuriseen kiinni. Oli vaan unkaritrauma, se oli niin kamalan vahva, kunnes me päätettiin päästää irti. Kamara, pyry ja pukki, Radetski maalimen tukki, Ara-juuresta kasvoi viikinki. Nyt odotan yllätystä,